Vaihto 1-1. Kaksi yksi. Kolme yksi. Vaihto 2-3. Vaihto 4-2. Viisi kaksi. Kuusi kaksi. Vaihto 3-6. Väärin. Se oli kaksi. Vaihto 7-3. Stroke 8-3. Yhdeksän kolme. Kymmenen kolme, eräpallo. Yksitoista kolme, erääjäselle äijänä johtaa 1-0. 90 sekuntia. Kolme sekuntia.
Äijänen johtaa 1-0. Nolla nolla. Yksi nolla. Kaksi nolla. Kolme nolla. Neljä nolla. Viis nolla. Kuus nolla. Syötönvaihto 1-6. Kiitos. Syötövaihto 7-1. Kahdeksan yksi. Yhdeksän yksi. Kymmenen yksi. Eräpallo. Stroke 11-1. Erä Äijäselle. Äijänen johtaa 2-0.
30 sekuntia. Viisitoista sekuntia. Äijänen johtaa 2-0. 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Vaihto 1-2. Kaksi kaksi. Vaihto 3-2. Vaihto 3-3. Neljä kolme. Vaihto 4-4. Viis neljä. Kuus neljä. Seitsemän neljä. Kahdeksan neljä. Kahdeksan neljä. Yhdeksän neljä.
10-4. Ottelupallo. Yksitoista neljä, ottelu Äijäselle 3-0.